Moi moi, me ollaan täällä kokoomusristeillä. Täältä löytyy kuntalaisvaalien ehdokkaita. Katsotaan, ketä täältä löytyy. Täältä löytyy Niina Raske ja Imre Raske. Otetaan Niina ensin. Niina, mitä sä oot kuullut? Kiitos, oikein hyvää. Ihan mukavaa on ollut. Onko sä itse ehdolla missä kaupungissa? Kotkassa. Kotkassa? Toista kertaa ehdolla, kyllä. Mitäs Kotka kuuluu? Onko Kotka hyvä satama kaupunki? On, ihan hyvä satama kaupunki on. Kumpi on parempi, Helsingin Vuosaari vai Kotkan satama? Ehdottomasti Kotka. Aika pahus viikko. No mitäs Kotkalla pitäisi seuraavalla vaalikaudella tehdä? Ainakin laittaa talouskuntoon ehdottomasti. Asia selvä. Oletko saanut numerot jo? Ollaan. Okei Niina, mikä sun numero on? 51. Ja sano vielä nimi kameralla. Niina Rask, Kotkasta 51. Hyvä.